Morjesta, morjesta ja tervetuloa katsomaan tätä videota. Tässä videolla katson, että minkälaisia vaihtoehtoja löytyisi tonnin pommille Suomen automarkkinoilla näin lokakuussa 2024 ja mitä itse voisin harkita vai löytyykö sieltä sellaista. Lähtökohtaisesti on kyllä hyvin vahvasti sitä mieltä, että jos harkitsee tonnin pommin ostamista Suomen automarkkinoilla, niin samalla sitoutuu siihen, että hyvin todennäköisellä syyllä on olettaa, että siinä autossa on vikoja tai siihen tulee vikoja aika pian. Eli jos tonnin verran vaan sijoitat autoon, niin kyllä sitten sitä korjaamokäyntiä on luvassa tai sitten tietysti tonnin pommilla ajajien kannattaa ainakin jossain määrin olla teessä itsemiehiä, että pystyy niitä perusjuttuja huoltamaan, jarruja, öljynvaihtoa ja näin poispäin. Mutta katsotaan vähän tuota markkinaa ja sitten seuraavana tällaisena, minkä ostin videona, jonka kuvaan tämän videon jälkeen, on 100 000 autot Suomen automarkkinoilla. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ja tietysti se on myönnettävä, että jos ajatellaan 100 000 hintaluokkaa, niin siellä on aika paljon vaihtoehtoja, siellä on hienoja vaihtoehtoja ja siellä on eri käyttövoimavaihtoehtoja, niin ehkä siellä nyt sitten lähtökohtaisesti katsotaan. No, ehkä ne laitetaan nyt sitten samaan videoon, eikä jaeta 3 videoa, mutta dieselkäyttöiset, bensakäyttöiset, jotka pitää sisällään täyshybridit ja ladattavat hybridit ja sitten sähkökäyttöiset. Eli katsotaan niistä, minkä ostaisin. Ja sitten ei muuta kuin nettiauto auki ja on kyllä ihan pakko tuosta klikata Rintajoupin mainoksessa. Toi Cherokee on muuten aika makein näköinen laite, vaikka toki vanha ja ei kulje mihinkään ja on manuaalivaihteinen, mutta ei haittaa. On tuossa tyyliä ja fiilinkiä ja hyvin mielellään ajasin tollasella, mutta tämmöisellä ajaminen toki tietysti, niin jo lähtökohtaisesti tämäkin on museorekisteröity, niin se on enemmän semmoista kesänautiskelua ja talviajat tämä auto viettää tallissa. Toivottavasti semmoinen ostaja löytyy tälle. Ja se en ole minä, vaikka olisin tuossa aikamoista tyyliä tarjolla. Ja on ihan hienossa kunnossa kyllä. Ouchi wow. Aika hyvin muuten toi ohjauspyörä on tuossa sylissä. Joo. No mutta mennään sitten itse asiaan ja katsotaan löytyykö tonnilla autoja ja toki mennään sitten tuonne Classic nettiauton puolelle, koska edelleen tuossa nettiautossa on se haaste, että sinne ei pääse sinne vertailuun, kun sinne olen kerran sen 10 autoa heittänyt, niin tämä on valitettavasti se tilanne ja on siitä kyllä nettiauton johtoa informoinut, mutta se nyt ehkä ei ole sitten siellä kehityskohteiden kärjessä, että autotoimittaja Liinpää pääsisi tekemään vertailuja. Mutta onneksi on tämä Classic olemassa, niin laitetaan sinne. Eli henkilöauto ja hinta, se olisi tonni, laitetaan 900 ja sitten laitetaan 1100. Ja lähtökohtaisesti niin en suosittele tonnin pommin ostamista, mutta aina voi löytyä jotain yllätyksiä ja aina voi käydä hyvin. Eli voi tehdä kaupat, ostaa tonnin pommin ja ajaakin muutaman vuoden muutamalla huollolla. Se on mahdollista. Mutta kyllä se lähtökohta ja ajatus mulla hyvin voimakkaasti on se, että se tulee olemaan kivuliasta hommaa ainakin lompakon päälle. Nyt niitä korjauksen paikkoja tulee. Eli siinä oli vaihteisto ja bensamanuaali. Ja tommonen, millä vähän karsitaan, itse asiassa karsitaan aika paljonkin. Se on 532 ja sitten laittaa ilmastointi jompikumpi, eli manuaalinen tai automaattinen. Niin 243, eli sieltä melkein noin puolet lähti pois, itse asiassa vähän enemmänkin kuin puolet. Ja sitten toinen, millä karsitaan, niin otetaan tuo huoltokirja. Yksi vielä mä luulen, että millä pähän saadaan vielä hajontaa, joka on mun mielestä aika välttämätön, niin 2 renkaat. 81 kappaletta. No niin, tää on nyt semmoinen määrä, että on silleen, no sanotaan näin, että kohtuullisessa ajassa käy läpi. Jaha, siellähän on heti ensimmäisenä 1100 Smart 4-4, eli jos pikkuauto, vähän erilaisempi pikkuauto, Mercedeksen eli Daimlerin ja sitten taisi olla niin, että vielä 2001 niin on ollut toi Swatch-kello tässä mukana, niin kiinnostaa, niin näitä saa kyllä näitä smartteja aika kohtuullisen hinnalle, ne ei selvästikään ole mitään sellaisia arvon säilyttäjiä, mutta muistan hyvin, kun ajoin tuon uutena.
Se oli ensimmäisen ohjelman aikaa, eli Koe jo TV:n aikaan, ja silloin meillä oli yhtiökumppanini kanssa tuossa Töölön kadun ja eteläisen Hesperian kadun kulmassa toimisto kauppakorkeakoulun tämmöisen yrityshautoman tiloissa. Ja siinä sitten muistan, kun pihallakin taisin vähän kuvata sen yhtiön pihalla. Nyt se piha ei enää ole käsittääkseni käytössä, vaan siihen on tehty uusi talo. Siinä sitten ehkä sen tontin omistaja niin vähän tienasi rahaa ja toisaalta siitä kiinteistöstä, joka oli liikekiinteistö ennen, niin asuinkiinteistö, eli siinä asutaan siinä kiinteistössä, semmoinen keltainen talo, kerrostalo. 95 hevosvoimaa, eli tämä taitaa olla se 1.3, eli jo isommalla moottorilla, 26 tonnia ajettu, 138 grammaa, kevyt auto avassa vaan 1045 grammaa, ja näin ollen niin ihan potentiaalinen ehdottomasti. Niin kuin voi sanoa, että jos tonnin pommia olisi hankkimassa, niin eikä tarvitse hirveästi tilaa, niin miettisi. Tämä muistaakseni on nelipaikkainen. Ei, tuossa lukee kyllä henkilömäärä 5. Takaa ei ole kuvaa, että oletetaan, että toi pitää paikkaansa. Eli vertailuun noin ehdottomasti, vaikka tosiaan niin kun nämä nyt ei ole mitään suosittuja autoja, niin vähän sellainen pelko, että onko niissä hirveästi jotain vikoja. Toisaalta niin en ole sitä kuullut, että nyt niin hirveästi olisi. Siinä on automaatti-ilmastoitu Focus. Ja tämä on nyt näköjään toi ostetaan auto ja autoliike. Se on tässä on hyvin kyllä, annetaan kiitosta ostaa auto ja autoliikkeen omistajalle tai myyjälle. Että tämä on nyt sitten jakopää huolettu, pakoputki vuotaa, kerrotaan asioita. Ja sitten on tietysti silleen, että ei tinkimisvaraa hintaan toi, niin se silleen vähän antaa osviittaa sitten, että ehkä ei kannata soitella ja kysellä, että istuin on siisti. Yllättää vähän tuosta painaamaan. Webastakin löytyy sen toiminnasta tietysti, niin ei ole tietoa ja näyttää olevan ihan kohtuullisesti noita huoltokirjan merkintöjä. Katsotaan, löytyykö tästä. Tuossa oli vähän vanhempaa merkintää. Joo, suurenee kuin tämä. Suurenee. Hyvä päähän näkee paremmin. 14. 2006. 14. Vähän pomppii kyllä niin kuin puolen toiselle. 2.3 tossa. Jako hihna. Vesipumppu. Moniura hihna. 293, ja mitäs tässä oli nyt? 29, niin että sitten olisi noin vähän aikaa. No ei, kyllähän me nyt toi Focus tonne otetaan. Siitä Focusista on ihan hyvät muistot sikäli, että kun aloitin autotoimittajan uran, niin käytännössä olen alkanut tekemään noita Koeajo-hommia ja vertailuja 2002 keväällä, kun rupesin suunnittelemaan Koeajo.tv:tä ensimmäistä ohjelmaani. Mutta se starttasi sitten vasta sen 20 vuotta sitten, eli syyskuussa 2004, niin silloin syyskuussa 2004 ensimmäinen automaahantuojan kutsuma reissu, tämmöinen ensiesittely reissu, oli juurikin tämän kakkosfokuksen ensiesittely tuolla Italian Toskaanassa, ja sinne vielä lennettiin Fordin yksityiskoneella, siis tietysti vuokraamalla, eli tämmöisellä charterilla pienelle Toskaanan kentälle. Ja siellä oli muuten sitten tämä 115 heppanen, nyt mä muistan, mutta se oli ketjukone, ja sitten siinä oli ajoitusta, mutta kumminkin tämmöinen moderni uusi kone, joka oli sitten kyllä hirveän vähän aikaa mallistossa, eli ilmeisesti se ei sitten niinku luotettavuuden tai joidenkin muiden ominaisuuksien tai valmistuskustannuksien takia ollut sitten riittävän hyvä, niin Ford luopui siitä. Ja sitten oli Multitronic-vaihteisto, olisiko ollut just sen moottorin kanssa yhdessä koeajossa siellä Toskanan reissussa. Siellä on toinen Focus, se on nyt sitten ykkösfokus. Nyt ihan ensimmäisenä en laita Focusta. Daewoosta ei oikein tule sellaista oloa, että haluaisin. Ja Land Roverista heti tulee se fiilis, että ei ole mitään hirveän kestäviä. Ja tämän kautta niin kustannukset nousee tosi koviksi. Just taas kuulin sen vanhan tarinan, että kun hankki eräs ihminen käytetyn Range Roverin, Land Roveria siis sekin, niin oli mennyt ensimmäisenä vuotena jälleen kerran tämä sama tarina, mutta kai se on uskottava, niin 20 tonnia. Niin kyllä täytyy olla oikeasti fyrkkaa, että voit
tuommoisia hintoja maksaa. Siellä olisi nyt sitten Megane Farkku. Tämä ei ole ton Laguna kakkosen kanssa. Tämä on hetkinen, tämä on Megane kakkonen kyllä, niin kovin luotettavan auton maineessa. Tässä on tämä nappikäynnistys, jossa on ollut muista molemmissa sekä Lagunassa Meganessa ongelmia. Sitten tuo ohjaus ei ole kyllä mikään hirveän miellyttävä. Ja iso tavaratila. Mutta ei nyt oteta kumminkaan. Tässä vaiheessa ainakaan, jos ei löydy mitään muuta, niin sitten ehkä. Astra Vectra C4. Mondeo Poloa, Fabiaa, Micraa, Kaleos. Ei kun Kalos. Kalossa, ei Kaleos, vaan Kalos. Xara Picasso, Punto, Xara, Megane. Siinä on, että huutokaupoissa myynnissä K-auto, C5. Ei ehkä tuohon hommaan lähdetä. Se on hyvä, että ihmiset kertoo täällä, mutta on se silleen, että jos on niin kuin samalla hinta, samassa hintakategoriassa samalla hinnalla tarjolla auto, jossa ehkä ei ole hirveästi niin kuin vikoja sillä hetkellä, ja sitten on semmoinen, jossa on hirveä vikalista, niin ehkä sitten kumminkin itse, vaikka olette siinä, jos ei ilmoiteta, niin voi olla myöskin vikoja, niin silti ehkä itse mieluummin sitten suuntaisin sitä kohden, jossa ei pitäisi olla vikoja. Toki tietysti jos sitten koja, jossa selviää, että se on ihan pommi, niin sitten kannattaa kyllä pysyä kaukana. Siinä olisi nyt sitten C4 tuolla hauskalla ohjauspyörällä, jossa on tuo keskiö kiinni. Tässä on näköjään hinta tippunut, just 1200 on ollut ja nyt on tonnin. Ja mä epäilisin, että tämä kumminkin on nyt tuo 1.6, niin joo, se on kyllä niin, että on 80 kilowattia. Eli tässä aika useilla menee väärinpäin tämä, koska se on vähän hassusti sitten, että laitetaan sen lukemaan, niin sitten sä et huomaakaan, että se on hevosvoimaa lukema, kun pitäisi olla kilowattilukema. Mutta joo, tämä on se 109 hevosvoimaa. Lähtee loppuviikon, eli ilmeisesti nyt sitten tämän viikon. Täällä on muistaakseni, tuolla oli jossain, tuolla on vähän ruostetta. Tein niin kuin ihan mahdoton ajatus, mutta en nyt tätä ihan vielä ainakaan oteta. Sitten tuli toi Cesarin Mercedes, niin noi ruosteiset cesarilaiset on, jos löytyy vähemmän ruosteista, niin mieluummin semmoinen. Siinä olisi 1.8 turbolla, eka sukupolven Volkari Octavia. Siis Starhan Volkari konsernin Skoda Octavia. Ja siinä on sitten eka sukupolven Mersu. Se on sitten just ostettu silloin ennen kuin on tullut toinen sukupolvi, koska se oli, jos nyt oikein muista, kun hetken se taisi olla kyllä 2005 syksyllä, kun oli se Markku Alenin tähdittämä koeajotilaisuus Ahvenistolla, jossa toisen sukupolven A-sarjan Mercedes esiteltiin maahantuojan Vehon toimesta ja haluttiin ennen kaikkea pointata sitä, että ei ole vaaraa kaatumisesta, kun se ensimmäinen sukupolvi meni siellä ruottalaisten hirvikokeessa ympäri, niin nyt olisi tärkeää demonstroida se, että ei ole hätää. No siinä olisi nyt sitten vanha V70. Kulutushan näissä on huimaa, mutta on nämä vahvoja autoja nämäkin Volvot. 461 ainakin niin kuin tämän ilmoituksen mukaan. Mutta siellä on purassu rotta tuosta istuimesta. Sen kyllä saa kuntoon, ettei se nyt ole maailman kauhean asia, mutta on tämä vähän väsyneen näköinen kyllä. Että. Mutta hei, ei voi odottaa, että ei olisi väsyneen oloinen auto, jos tonnin laittaa vaan. Anjovis siellä, eli Avensis. 900, 340 tonnia ajettu. Farkku Avensis, katsotaan se. Mieluummin tämmöinen Avensis, vaikka tämä englannista tehty, kuin Primera. Noi Primerat ei ole laadultaan mun tietojen mukaan on kyllä mitään kummosia. Jos ei nyt nääkään, ihan semmosia täydellisiä ole. Mutta yllättävän siis näköinen. Toi voi vaan toi turvavyö silleen vähän hassunäköisesti, kun se lepää tuossa etuistuimen. Sivuttaessa tuo edessä tai vieressä tai päällä. Ehkä päällä on oikea sana.
Kaikin puolin siisti, ameisessa moottorissa vikkoa, vielä paljon öljyä, ilmeisesti katalysaattori. Okei, niin tämä on nyt just se, mistä puhuin, että ei nyt sitten viitti. Niin joo, että täällä on myös, ei tiedä, sen mä oon yrittänyt aina kyllä merkata se, että noi tieliikennekelvoset tulisi vaan. Mutta tässä nyt tuli ainakin yksi ei-tieliikennekelvoinen. Siinä on vähän väsynyt toi nahka sisusta ja kyynänoja kanssa. Ei ensimmäisenä kyllä. Vaikka tonkin saisi putsattua ja ihan siistin näköiseksi. Siitä tietysti saisi hyvää sisältöä, kun sen pistäisi kuntoon, mutta ehkä ei nyt sitten kumminkaan, mikä siellä autotavasti C-vitonen. Tämä oli semmoinen, josta aikanaan oli se tarina, että automaattivaihteinen tämmöinen, niin sen ennuste sille automaattivaihteistolle oli 60 tonnia. Tämä on siis salaista korjaamon sisällä tullut tietoa, mutta mulla oli myyrä ja hän kertoi mulle sen. Se on aika huimaa. 60 tonnia automaattivaihteiston kestävyys. Huhhuh. Chafira, siellä on ihan siistin näköinen, muuten punainen. Ennen oli tosi paljon punaisia autoja. Se oli jo 80-luvulla, ehkä 90-luvun alkuun, niin oli vielä niin suosituin auton väri, punainen. Siihen on syynsä, kuten tiedämme. Joo, toi aina toi muovirankainen ohjauspyörä, niin ei näytä tässä kuvassa ihan niin pahalta, mutta tuossa aiemmin. Tämähän on niin hyvä auto ajaa, tämä ykkösopauven fokus. Ihan siistin näköinen, että aina tietysti on leikattu näistä kuvista jälleen kerran toi kuskin istuin, ettei näe sitä, että onko rotta purossut palan vai ei, niin mä niin suosiolla jätän aina kaikki noin, missä on niin selvästi tehdään ne kuvaleikkaukset silleen, ettei näy, niin ei mitään mahdollisuuksia. Ei viitti kuluttaa aikaa, jos ei viitti sen vertaan niin kuin ajatella asiakasta, vaan ajattelee vaan sitä omaa myyntiä, niin unohtakaa. Joo, ei tästä hirveästi kyllä, ei tästä laulua saa kyllä kirjoitettua näistä vaihtoehdoista. Siellä olisi nyt sitten Passatia vielä huhtikuulle leimaa. FSC Sportline. Näissäkin vähän tuppaa olemaan ruostehaasteita näissä. Tämänkin ensin esittelyssä on ollut, mutta se oli kyllä Suomessa. Ja siellä Mäntsälän lähellä kartanosta, jonka nimeä en taaskaan muista, mutta jäi mieleen tämä ja sitten samaan aikaan oli ensi esittelyssä Golf Plus. Joo. Tämä on kyllä putsaamalla, niin saisi siisti. Siinä on nahkaohjauspyörä, niin senkin saattaisi saada vielä niin entisöityä kohtuulliseksi. Tämä likainen on kyllä hyvin, hyvin likainen, mutta putsattua saa. Epäsiisti ulkomaan, tekniikka hyvä. Koiranluu kolajaa, leimaa huhtikuun loppu, pikku laitolla siistiksi. No se pääsee. Otetaan se mukaan. Ja Hyundai Sonata. Huulaa. Siinä on muuten Emeli, siis ton Väyrysen ulkonäköä näillä valoilla. Ja toi maskikin on tommonen märssumainen. Joo, kyllä siistin näköinen. Ja muovirankainen ohjauspyöräkin vielä ihan kohtuu siistissä kunnossa. Ja renkaat näyttelevä ajokunto sitten ja huoltojakin on sitten tehty tasaiseen tahtiin ainakin alkuvaiheessa. Tässä se on niinku hyytynyt, että jos täällä on nyt sitten niinku, onko noin 04, 05. Sitten on 12. Siinä on vähän pikku väli. Mutta sitten toisaalta ei ole kilsoista väliä, että se on vaan niinku ajossa se väli. Jos nyt oikein tulkitsen noita merkintöjä. 2, 4, 5 tossa ja 14. Ja sitten täällä on joku puhkiruostumuttomuus taku ja tuolla on joku merkintä. 23. 303. Okei. Katsotaan sitten vielä, mitä sitten 303 huolettu ja 324, eli huoltoa kaipaisi. Mitäs tämä sanotaan? Helmikuussa katsastus
jakohinnasarja vaihdettu 3034, se on se 23 erillinen huolto. Airbagin merkkivalo palaa, yleensä syttyy, kuskipenkiltä siirtää penkkiä siirtää, mahdollisen syynä penkin alla oleva airbagin johtoliitin. Eli istuin pitäisi ottaa pois. Ehkä me nyt ei sitten tuommoista valita. Alfa Romeo on sielu, mutta kyllä siinä on sitten se riski, että niissä on aika paljon myös sitten vaivaa kaupan päälle. Eli ei, Aveokaan nyt ei hirveästi innosta, vaikka siellä on vähän kilometriä se, että pitääkö paikkansa, niin onkin omat kysymyksensä. Mites sitten tuommoinen Obelix-taustainen suoppi? Se on kyllä ihan siistis kunnossa. Joo, kyllä. Tämä on heti tämmöinen, varsinkin yksityisellä, jos on, okei, on siellä jonkun verran mujua tuolla täällä näin, mutta että se moottori näyttää siistiltä, että eihän se sinänsä tarvitse muuta kuin vähän putsailee, niin se näyttää siistiltä, että ei se nyt ole mikään täydellinen merkki siitä, että olisi jotenkin hyvin huolettu, mutta heti sitten tulee sellainen fiilis, että voisiko tässä olla auto, jota on vähän pidetty paremmin. Siellä on joku Motonet ohjauspyörän päällinen, eli ohjauspyörä on varmaan aika loppu siellä alla, mutta istumet näyttää yllättävän siistiltä. Katsotaan vielä, onko täällä jotain. Talveksi nastat peltivanteella, kesäinen alumiinivanteella. Virtalukon haita uusittu 24, autoavaimia 3, 524 uusittu tulvat, virrajakajan kansia pyöriä, 624 moottoriöljyt suojatin, vaihdossa voisin mennä farmarin vetokoululla. Okei. Okay. Ja oma massa 1430 kiloa ja kaupungissa 14,2 kulutus. Ei vähän mitään. Okei, 4 kappaletta. Sellaisia, joita voisi jollain tavalla ehkä harkita. Siellä olisi Mazda, olisi Bora, Primera. Katsotaan, miltä tuo Mazda näyttää. Kuskiistuin oli kyllä vähän väsynyt, ja nämä on niin tämmöisiä ruutukauppauksia jostain aiemmasta ilmoituksesta, joka herättää heti vähän epäilyksiä, että mikä juttu toi on. Ei nyt sitten, ei siihen lähetä. Siinä olisi myös 9-tonninen vanha, katsotaan, 900 hintaa. Yllättävän siis kunnoskohan se nyt vähän kukintaa on, mutta ei nyt ihan niin paljon kuin monessa muussa tämän ikäpolven 9-tonnisessa. Joo, ei me tähänkään nyt kyllä lähdetä. Hyvä ajatus, mutta ei. Anjovis. Vectra A. Punto. Punto noin muuten, mutta sitten sen on ihan halpa ylläpitää kyllä halvalla osia, mutta kyllä siinä lähtökohtaisesti voi olla sitten noita vikoja aika paljon, niin ei se silleen niin hirveästi innosta. Ja mikäs tässä nyt oli sitten, että en tätä valinnut mukaan? Tuossa halkeema ruostetta. Joo, no se on vähän ruostepesää. Meillä oli se Fordi, ehkä se oli se syy. Siellä on nyt sitten toi Laguna kanssa, Laguna 2. Nappikäynnistyksessä. No siinä on Scenic. Katsotaan toi Scenic vielä. Miltä vaikuttaa? Tai ainakin toi vaihteen valitsin tuossa korkealla, niin on ihan kiva asia. Mutta tässä on sama ohjaustekniikka tai ohjaustehostin kuin tuossa Meganessa, niin se ei ole kyllä mikään kaikkein kiva ajaa. Lasikattoa mä en ehkä hirveän vanhaan autoon välittää. Siinä on aina se riski, että se rupeaa vuotaa. Niin en kyllä sitä valitse. Joo. No sitten on tietysti toi Jafira tuolla Akaan suunnalla. Katso, lukee siellä.
Katsotaan, mitä täällä nyt sitten lukee. Vanhemman ihmisen käytössä kohtuu siistikorin Opel sisältä siisti kahdet OK-kuntoiset renkaat. Perushuollot tehty, imusarjan läppämoduli sekä jarrutti, joka on olkaa uusittu. Leima lähenee hukkaa neste johonkin vuotaa. Ei sekoita nesteitä öljyn sekaan. Tästä pikkuinen prämmisellä hyvä tila-auto matkan taittamiseen. Okei. No, kyllä me nyt ei me sitä oikeasti oteta, mä vaan et pääsi tähän vertailuun. Siinä on nyt meidän vaihtoehdot. Siellä on tuo aika sottosen näköinen Volkkari, sitten toi Saabi, joka sitten kuluttelee kyllä aika paljon polttoainetta. Että kyllä mä sen Saabin nyt näistä ensimmäisenä, että kyllä mä jotenkin sitten, että mitä pienemmällä polttoaineen kulutuksella pääsee, sen parempi. Ja toi oli aika nuhjusen näköinen. Putsaamalla voisi saada kuntoon, mutta se FSI-moottori ei innosta. Että kyllä se nyt niin kuin näistä. Se on kuitenkin katsastettu auto tää, koska tää nyt on sitten katsastettu. Oliko jotain tietoa siitä? Se on kesällä katsastettu. Harmi, kun ei ole Markku oikein satsannut näin kuviin. Tästä on tosi vaikea niin kun vetää oikein mitään johtopäätöksiä, kun on näin huonot. No ainakin on noin umpiot on aika sameet. Että tässä nyt ehkä silleen, niin kuin ne vaihtoehdot on niin kuin Fordi, joka nyt ei ole tossa niin kuin iässä mikään sellainen, hetkinen, mitäs tuossa tapahtuu? No, mennään tuonne. Ei ole siinä maineessa, että ihan niin kuin viaton olisi autona. Ja sitten toisaalta taas tämä on tosiaan vähän tämä smartti, että nämä ei oikein, nämä on aika vaatimattomat pyynnit, että ne ei niinku kiinnosta. Mutta mua kyllä sinällään se kiinnostaa, olisi kiva kyllä ajaa itse tuommoinen. Se olisi ehkä just sitä, mitä tuommoista tonnin pommista itse vähän kaipaisi, että se olisi vähän jotain muuta. Että ihan sellainen tavallinen. Toki tietysti niinku riskit siitä, että siinä on niitä korjauksen paikkoja, on isot. Ja sitten tietysti tuon auton keveys ja kohtuullinen kulutus kiinnostaa. Että kyllä mä tämän Smartin näistä nyt lokakuun 7. päivä 2024 tarjolla olevista tonnin pommeista valitsisin. Eli siinä se. Sitten katsotaan niitä 100 tonnin autoja.